No moi moi, tervetuloa Salmi Luoti-kanavalle. Me ollaan semmoisia sunnuntaisia aina tuolla twitch.tv kautta. Sauli Sakki pelaa semmoisia lyhyt pelejä, minuutin pelejä, niin katsotaan. Tässä nyt pelaa yhden lyhyt peli yhdellä minuutilla, katsotaan miten siinä käy. Ja joku täällä vaan haastetaan. Mitenkään sieltä tuli E4, no olisikohan G5 hyvä siihen. Voisi olla. Joo, mulla on nyt ollut pieniä haasteita tässä, kun mä oon pelannut tätä viime peleissä, niin mä pelaan liian hitaasti. Ja se voi jo osaksi johtua siitä, että kun täällä höpöttelee, niin sitten se vaan menee hitaasti toi peli. Katsotaan, miten tää nyt menee. Ja oi joi, nyt tuli tommonen ratsua, neljä ei voi olla kovin vaarallinen. Mutta mennään tohon noin ratsulla F6. Ja sitten, mitäs mä nyt teen? Nyt mä vaan uhraan yhden upseerin tosta. Se on varmaan ihan hyvä. No toi oli tosi tyhmästi valkeet pelattu, mutta minkäs mä sille voin? On varmaan aika syytön siihen, mitä valkea tässä nyt pelailee ja mitä jättää pelaamatta. Hei, eiku, mitäs tässä nyt tapahtuu? Tehdään tuommoinen lyönti. Joo, lisää vaan nappulaa peliä. Joo, no vaihdetaan toikin nyt pois. Ja tässä on kyllä vähän vaaroja kyllä mulla. Mulla voi olla tässä isojakin vaaroja. Tässä ihan, mä pelaan ihan supertyhmää. Sä voi lyödä tonnekin, voi kekkilä. Mä teen kyllä linnoituksen, vaikka se ei olekaan järkevää. Noniin, noin. Tässä mitään hätää on. Pelataan vaan asemaa. Asemaa vaan pelataan. Hukkaitaan Mattiin, mutta ketään semmoista kiinnostaa. Tai ehkä pitäisi kiinnostaa. Tässä nyt aikoo tehdä. E5, mielenkiintoista. Tää on vähän paha, mutta ehkä mä ajalla tässä voi. Pitää yrittää jotenkin ajalla huiputtaa tätä peliä. Pistetään tuohon vähän vielä tukkeeksi tuohon sotilasta, niin pääsi ehkä niin nopeasti voittaa. Niin oho, toi ei ehkä ollut ihan valkeilta, ehkä ihan paras idea, vaikka se voisikin lyödä tuolta tuon pois. Ja vaihdetaan vähän nappulaa, jos se vaihtaa, on oppinut pre-movitkin tekemään ja tuosta sakkataan ja sitten mä tuun tuolta jostain hyökkäämään tuolta ja vaihdetaan tosta kuningattarit ja voitetaan peliajalla. Näin se homma varmaan menee. Eikö mä voitakaan ajalla tätä? Mitä ihmettä? En mä ehkä voitakaan, mutta ehkä tuli tasapeli. Voiko tuo tasapeliä? Ajalla yritetään vaan tehdä pre-movea niin paljon kuin pystyy ja sielu sietää. Joo. Tasapeli. No niin, näin sitä saadaan helposti. Tasapeli täällä. Luoti peleissä. No niin, semmoinen tasapeli. Ajalla siis sain tasapelin. Se oli kyllä vähän jänskä peli. Mitäs siinä oikein tapahtui? Katsotaan sitä nyt. Katsotaan nyt sitä raporttia. Tässä voi katsoa aina, ei Richard raportti, joka on kuuluisa Sakin pelaaja, mutta voi katsoa peliraporttia. Ja siinä se avaus oli kyllä aika jänskä. Siinä tarkkuuspelissä oli vastustajalla 59 ja mulla 69. Siis mulla oli parempi tarkkuus ja siitä huolimatta mä olin hävitä tätä peliä. Eli tälleen tämä meni ja kulma F3 on vähän löysä. Silloin se on ollut H4 jopa pari sotilaitu. Tuo lähtikiesiska ei ole kyllä paras kyllä, mutta ei, tämä aika huono pelitapa. Joo, niin tässä olisi voinut tuonne C3 lyödä lähetillä tosiaan. Ja nyt tämä on vaan lähetti C3 ei ole kovin hyvä, joo, ja ratsu F6 paras ja E5 erinomainen ja näin ja G4 ja on hyvä. Se olisi mennyt ratsulla mennä F4, siellä oli hyvä paikka siellä, niin mä olisin saanut oikein hyvä etukin tässä, että ratsu olisi hypähtänyt tonne noin. Ei tullut tehty. No, sitten vaihdettiin vähän nappulaa tuossa ja ratsu väliin. Ja mulla on tässä aika iso etu, 200 etu tietokoneen mukaan. Nyt toi B5, ahaa, sieltä olisi pitänyt lähteä tuolta pelaamaan. B5 ja uhata tuota ratsu. Okei, ei tullut. Ja nyt mä teen vaihtokaupat tähän turha näin nopeasti tehdä. H5 paras, okei, aika jännä. Tuolta lähtisi hyökkäys. Okei. Mutta edelleen mulla on hyvä peli. Nyt tuli epätarkkuus. D6 on nappula. Nyt tässä on vaan se ongelma. Mä kulutan hirveästi aikaa tässä ja parannan vastustajan peliä. Ja nyt alkaa olla dampeissa. Oli ihan kamala. Ai H18, mun hakee sotila. Olla ahne. Ja tää oli sitten munauksien munaus. Kun tässä nyt daamilla D6 on, voi pelata kyllä, mutta daami C6 olisi pitänyt pelata. Ratsu D5 ja sitten on valkeus voittanut käytännössä. Ja
täältä vaan ja tuolta tulossa haarukkaa ja tuolta ja tuhkaa tietysti tännekin vielä. Ja ei, no siinä olisi tullut häviö. No, joo, tornitus oli paras vissi tossa ja ratsu D5 olisi ollut paljon parempi. Aakus huono, D5 pitäisi pelata. Niin joo, miksei, tietenkin. Keskustassa kannattaa olla aktiivinen, vaikka siinä sotilas menisi, niin nyt valkea pelaa hyvin ja mä pelaan erittäin huonosti tätä. E5 munaus, 26 sotilaita. Ratsu F6 sakki, hä? Siellä oli sakki. Siellä oli tommonen sakki, mutta sitten teistä kunkku väistää ja sitten sen jälkeen daami väistää, niin se uhkaa tuot Mattia ja tää ei vaan mene oikein hyvin. Aika huono peli kyllä nyt. Sitä tää luoti on. Tää oli huono, koska nyt se saisi tehtyä Matti tässä daami kevis shakilla. Tuli shakkimatti. Aha, niin se tulee tälleen se shakkimatti. Joo, mä katsoin kyllä peli aikana, että pääsee väliin, mutta sitten täältä vaan tullaan. Ja tuolta on tulossa sitten shakkimatti tuolta D7:stä. Joo. Ei siinä mitään, siellä on pikku riski, F5 huono. Okei, aika yllättävän, että se on huono, kun mä ajattelin, että pitää just olla estää noita. Aika huonoja siirtoja ja tää oli epätarkkuus, joo. Nyt mä en hävi ihan niin nopeasti. Ja edelleen valkeilla tosi hyvä peli, daami G4 tai jotain, jos tosi hyvä. Ei tullut daami G4 ja mä rajan shakkailemaan ja löin sen sotilaan pois. Ja nyt tämän jälkeen niin mä alan tässä pärjäilleen, tosin tää oli tosi huono shakki. C5, jos sanoi ehkä tasapelisakki. Täältä näin. Joo, mutta ajallahan sitä nyt saa helposti hyvän pelin. Oli vähän tämmöinen lipsahdus toi daami D4, koska ei mun pitänyt siihen oikeastaan mennä. Ja tietenkin tää on valkeen voitto, mutta sitten aika loppu kesken. Ja tämä pre-movaus on semmoista, että tehdään etukäteen siitä ja nyt ei vaan riittänyt aika. Joo, semmoinen helppo tasapeli. Tervetuloa Saulin luotikanavalle sunnuntaisiin. Siinä 7:30 8 twitch.tv/saulinsakki. Nähdään siellä. Moi moi!